Tervetuloa vaan kaikille minunkin puolesta ja hyvää päivää. Eli mä ihan nopeasti esittelen tämän meidän COPE-hankkeen. Ja tämä on tämmöinen, viime vuonna sai rahoitusta strategisen neuvostosta. Ja toi COPE-sana tulee sanasta Competent Workforce for the Future. Okei. Ja tässä on tämä meidän teoreettinen viitekehys. Kun lähdettiin tekemään tätä rahoitushakemusta, niin näin me mietittiin, että tuossa vihreällä sarakkeissa on nämä haasteet, mitä sote-työntekijät kohtaa tai niiden heidän osaamista haastaa. Eli totta kai sote-uudistus tulee muuttamaan tilannetta aika paljon, valinnanvapaus tulee muuttamaan työtilannetta aika paljon, integraatio, yhteistyö, yksityiset tulee mukaan mahdollisesti valinnanvapauden mukana. Eli tässä tulee paljon muutoksia sen kautta. Digitalisaatio tuo todella paljon muutoksia, Kanta ja e-health, e-welfare. On hyvin vaikea vielä arvioida, mihin se työ menee tämän kaiken mukana. Ja sitten tietysti tämän päivän aihe, eli monikulttuurisuus. Eli jos ajatellaan Suomen työelämää 20 vuotta sitten, niin sehän oli hyvin suomikeskeistä, ihan erilaista kuin jossain muualla maailmassa. Mutta nyt on ihan eri. Eli työntekijät, työyhteisöt ovat voimakkaasti monikulttuurisempia. Täytyy osata toimia monikulttuurisessa työyhteisössä, mitä ennen ei ehkä ollut tämmöistä haastetta. Ja sama asiakkaat on kasvavassa määrin monikulttuurisia, eli heitä täytyy osata kohdata, ja tämä haastaa totta kai sitä entistä osaamista. Ja sitten niukkonevat resurssit. Eli rahahanoja ollaan pistämässä kiinni. Ikääntyminen aiheuttaa sen, että työntekijöiden määrät vähenee, ja toisaalta taas asiakkaiden määrät lisääntyy. Eli nämä on niin kuin näitä haasteita. Sitten tuossa riveillä on näitä meidän mahdollisia ehdotuksia, että miten näitä haasteita voitaisiin niin kuin lähteä taistelemaan niitä vastaan vähän. Niin kuin. Eli uusia pätevyyksiä, elinikäinen oppiminen. Eli terveysmessuussa juuri mainittiin, että osaamisen sykli on lyhentynyt. Se on ehkä joku 15 vuotta nykyään. Ennen se oli, että opiskelit ja sitten osasit ja menit töihin ja olit siellä töissä. Mutta nykyään elinikäinen oppiminen on ihan must. Eli täytyy niin kun päivittää sitä tietoa ja ottaa uutta tietoa koko ajan vastaan. Toinen asia on uudet koulutusmallit. Pitää ajatella uudenlaista kouluttamista. Sitten johtaminen ja hallinto. Kaikkialla aina puhutaan, että johtaminen on tärkeässä sote-uudistuksessa kaikissa. Mutta oikeasti johtamisen täytyy mahdollistaa tämä uusi osaaminen. Täytyy mahdollistaa elinikäinen oppiminen. Ja kaikki tämä uusi. Ja johtamista tarvitaan ja sen kehittämistä. Ja työskentelytavat tulee muuttumaan. Meillä on nyt jo lääkärihoitaja, työpareja ja kaiken näköistä. Hoitajien osuus ehkä kasvaa, koska meillä tulee enemmän tätä nettihommaa ja kaikkea tällaista virtuaalisairaalaa, mitä kaikkea meillä on. Eli työskentelytavat muuttuu hyvin voimakkaasti. Ja sitten me tarvitaan asiakasystävällistä suunnittelua, käyttäjäystävällisyyttä näihin digihärpäkkeisiin. Ja mitä sitten tässä COPE-hankkeessa tehdään, niin me keskitytään näihin murrostekijöihin, jotka mä äsken mainitsin, ja miten ne vaikuttaa henkilöstön osaamistarpeeseen. Me keskitytään johtamiseen, päätöksentekoon, digitaalisiin palveluihin ja sitten totta kai tähän maahanmuuttajapakettiin. Eli maahanmuuttajien integroitumiseen suomalaiseen työelämään ja kuinka parhaiten pystyttäisiin hyödyntämään heidän osaamista ja taitoja. Maahanmuuttajat tuo paljon uudenlaista osaamista, uudenlaisia taitoja. Heidät pitäisi nähdä voimavarana tässä sote-hommassa. Ja varsinkin sote, kun on ollut jotain työvoimapulaa ja tällaista, niin heitä on paljon niin kuin sijoittunut lähihoitajiksi ja muihin tämmöisiin tehtäviin. Niin heitä pitäisi niin kuin hyödyntää heidän osaamistaan parhaalla mahdollisella tavalla. Eikä niin, että se on niin kuin aliresurssoitu. Ja totta kai me etsitään muitakin asioita, mutta te olette varmaan kiinnostuneet tästä maahanmuuttajapuolesta. Tässä on nyt konsortio. Eli konsortiossa mukana on Aalto-yliopisto, Itä-Suomen yliopisto, Laurea ammattikorkeakoulu ja Terveyden ja hyvinvoinnin laitos. Ja tässä näkyy vähän meitä. Siinä on niin kuin Ilmo Keskimäki, joka on koko konsortion johtaja. Ja sitten siinä on näitä vetäjiä vasemmalta tai oikealta. Timo Sinermo, Soile Juujärvi, minä Tarja Heponiemi, Vuokko Niiranen ja Sari Kujala. Ja tämä hankehan on siinä mielessä mielenkiintoinen, että tämä on vähän uudenlainen hanke meille tutkijoille, koska tämä on vuorovaikutteinen, tämä on strategisen neuvoston rahoittama. Tässä on hyvin tärkeällä osalla kaikki sidosryhmät ja muut toimijat. Heidän kanssa toimitaan yhteistyössä. Eli nyt tätä maahanmuuttajapakettiakin, kun on mietitty, niin me on toimittu yhteistyössä näiden toimijoiden kanssa, että mitä he tarvitsevat, eikä niin, että mitä me halutaan tutkia.
ainakin toivottavasti se on onnistunut, mutta tämä on ollut tarkoitus. Ja nyt ihan lyhyesti nämä osahankkeet. Eli meillä on ykkösosahanke, jota vetää tosiaan Timo Sinervo THL:stä. Se keskittyy tähän ensimmäiseen sote-muutokseen, integraation, valinnanvapauteen. Ja sitten kakkospaketti, jota vetää Sari Kujala Aalto-yliopistosta, keskittyy digitaalisuuteen, käyttäjäystävällisyyteen, kuinka tuetaan ammattilaisia ja kansalaisia tässä digitalisaation murroksessa. Ja sitten kolmas paketti on tämä monikulttuurisuus, mihin tullaan lisää, niin mä menen heti neljänteen. Se on Laurea ammattikoulun yliopettaja Soila Juujärvi, joka vetää sitä, ja sen ideana on juuri tämä elinikäinen oppiminen, koulutus ja miten niillä vastataan nyt näihin tarpeisiin. Ja viitonen on Itä-Suomen yliopiston Vuokko Niiranen, ja siinä on tämä johtaminen ja hallinto. Miten johtaminen mahdollistaa osaamisen kehittämisen, niin miten sitä tulisi parantaa? Ja sitten on tosiaan tämä kolmas paketti, jota mä vedän ja joka on varmaan tänään kiinnostuksen kohteessa, tietojen ja taitojen optimaalinen hyödyntäminen monikulttuurisissa työyhteisöissä. Ja tässä on tosiaan tämä maahanmuuttajien lisääntyminen, ja sote-sektorillahan se ei johda pelkästään yhteen asiaan, vaan siinä on niin kuin kaksi suuntaa. Eli työyhteisössä on lisääntyvässä määrin maahanmuuttajia, joten työyhteisöjen toimintaan ja kulttuurista kompetenssia tarvitaan lisää työyhteisössä. Sitten toisaalta asiakkaissa on lisääntyvästi monikulttuurisuutta ja monista maista ihmisiä, jolloin tarvitaan monikulttuurista asiakkuutta ja kuinka kohdata erilainen asiakas. Tällaiseen lisätietoa tarvitaan. Eli tämän paketin tarkoitus on niin kuin selvittää näitä asioita. Ja mitä tässä paketissa nyt sitten tehdään, niin meillä on juuri lähdössä ensi viikolla, Natalia on suostunut, Skogberg, joka just esiintyi, niin katsomaan venäläinkielinen käännös, niin meillä on juuri lähdössä ensi viikolla lääkäreille tämmöinen ulkomaalaistaustaisten kysely, eli kaikille ulkomaalaistaustaisille lääkärille kysely, joka lähtee niin kuin suomeksi, viroksi, englanniksi, ruotsiksi ja venäjäksi. Ja jossa kysellään juuri näitä työhön sijoittumista, kulttuurista kompetenssia, kaiken näköisiä tämmöisiä asioita, mitkä tässä nyt on kiinnostuksen kohteena. Ja sitten mahdollisesti viikon päästä tai siitä aika pian, niin meillä on samanlainen kysely lähtee sitten sairaanhoitajille. Ja valitettavasti ei saatu sosiaalityöntekijöitä eikä lähihoitajia, koska rahat on kuitenkin, ne eivät riittäneet tähän. Ja lähihoitajien kanssa oli se ongelma, että heidän kiinni saaminen, että miten me saadaan sieltä ne ulkomaalaistaustaiset esiin, niin siinä oli jotain ongelmia sitten. Niin toivottavasti saadaan joskus lisärahoitusta sitten tähän, että päästään, koska lähihoitajathan on tässä hyvin tärkeä niin kuin siinä mielessä, että heissä on paljon maahanmuuttajia, heitä haluttaisiin tutkia kyllä ehdottomasti. Sitten näiden kyselyjen lisäksi meitä lähtee näihin yhteistyöorganisaatioihin, niin tämmöinen yleinen kopekysely kaikille työntekijöille, sote-työntekijöille, myös, siis niin kuin lähinnä juuri kotimaisille, joista kysytään heidän kulttuurista kompetenssiaan, mitä mieltä he ovat työyhteisön osaamisesta ja tämmöisistä asioista. Ja sitten me ollaan tehty dokumenttianalyysiä esimerkiksi yritysten strategioista, kuinka hyvin niin kuin monikulttuuriset tekijät näkyy näissä strategioissa, sekä myöskin koulutuksen näistä koulutussuunnitelmista, että kuinka hyvin se monikulttuurisuus siellä näkyy. Ja sitten on fokusryhmähaastatteluja, teemahaastatteluja asiantuntijoille ja työntekijöille ollaan tehty. Ja sitten yksi tärkeä, mikä varmaan teitäkin kiinnostaa juuri tässä kulttuurisen kompetenssin lisäämisessä, on nämä interventiot. Eli me suoritetaan kaksi interventiota. Toinen tehdään Espoon ryhmäkodeissa ja se keskittyy juuri tähän monikulttuurisen työyhteisön toimintaan, koska siellä Espoon ryhmäkodeissa on paljon ulkomaalaistausta, siellä on puolet työntekijöistä, heitä on ollut siellä pitkään ja heitä on muistakin kuin vain Virosta, että Afrikasta ja monista muista maista, se on siinä mielessä mielenkiintoinen kohde. Ja toinen interventio tehdään taas Malmin päivystyksessä ja se kohdistuu tähän, että miten kohdata ulkomaalaistaustainen asiakas, ja tämä on hyvä paikka sille, koska siellä on juuri Itä-Helsingin asiakkaat, ja siellä on varmaan eniten melkein näitä maahanmuuttaja-asiakkaita. Eli meillä on tosi hyvät interventiopaikat. Sitten näiden interventioiden tieto, mikä me saadaan sieltä, ja muutenkin meidän tietoni yhteistyössä Axel Monikulttuurisuuskeskuksen sekä Aalto-yliopiston kanssa me ollaan suunnittelemassa nyt semmoista applikaatiota tai sovellusta, semmoinen
matalan kynnyksen sovelluskoulutus tähän monikulttuurisen asiakkaan kohtaamiseen ja monikulttuurisessa yhteisössä toimimiseen, joka voitaisiin sitten levittää kaikkeen sote-sektorin ja käyttöön. Niin tämmöistä me suunnitellaan, ja Aalto-yliopisto on mukana juuri tässä teknisessä toteutuksessa, ja Akselia me annetaan sitten tätä tietämystä, mutta toivottavasti nyt vuoden päästä sitten mä pääsen esittelemään teille tätä sovellusta, ja se on jotenkin hyödynne, mutta sen idea juuri olisi se, että se on helppo käyttää ja helppo ottaa, niin kuin, että ei aina tarvitse niitä pitkiä interventioita, koska sote-ihmiset on tosi kiireisiä. Mutta kiitos teille tästä mahdollisesta esittää, ja jos on jotain kysymyksiä, niin multa voi kysyä, ja sitten meillä on tosiaan Twitter-tili STNCOOP, laittakaa se seuraamiseen, ja sitten meillä on nettisivut www.stncoop.fi, siellä on lisätietoja, ja nämäkin tulee varmaan nämä esitykset, että, ja ottakaa yhteyttä, kiitos teille. Kiitoksia Tarja. Ja että sitten meillä on tässä muutama minuutti ennen lounaalle siirtymistä niin aikaa taas kysymyksille sekä Tarjalle että Katjalle. Mä voisin kysyä nopeasti Katjalta tämmöistä asiaa, että miten niin kun näet, kun tämä kuulostaa niin hienolta tämä niin kuin ikään kuin olemassa olevan rekisteritiedon käyttö niin kuin paikkaamaan tiettyjä tietotarpeita, niin miten näet ikään kuin tämmöiset tulevaisuuden suuntaviivat sen suhteen, että mitä siinä ikään kuin olisi teillä esimerkiksi seuraavia askeleita, mitä haluaisitte ottaa? Nyt tuli kyllä iso kysymys. Pieniin saappaisiin pitäisi sanoa näin, että tässä on varmaan rekisteripuolen ihmiset olisi nyt, niin kuin, mutta mä vastaan siitä niin kuin meidän hankkeen näkökulmasta, että toki me nyt näillä omilla kokeiluillamme ylipäätänsä pilotoidaan ja kokeillaan, että missä määrin niistä rekisteristä, jos miettii vaikka niitä terveyspalvelutietoja, mitä sanoin, että kokeillaan, että saadaanko me Otto, viittaan vielä Ottoon, joka sanoi kanssa, että se terveyspalveluseuranta ja muu, että pitäisi saada niin kuin siltä puolelta tietoa, niin toki me testataan sitä, että missä määrin nyt sen syntyperän ja maahanmuuttotaustan linkkaaminen niihin rekistereihin on mahdollista ja mikä sieltä onnistuu, että mielettömiä tietovarantoja ja sitä pitäisi hyödyntää ja eteenpäin kehittää siinä määrin, kun sitten tietosuojakysymykset ja muut siihen antaa mahdollisuuksia. Et hyödynnettävissä ja ehdottomasti kehitettävissä, mutta ei tosta noin vaan mitenkään mahdollinen. Ja ainahan rekistereihin toki niin kuin tieto tulee viiveellä, ja sitten se vaatii henkilötunnuksia, että jos me mennään taas turvapaikanhakijapuolelle, että aina siinä on omat rajoitteensa, mutta kuitenkin ensiarvoisen tärkeä tietolähde, jota pitää edelleen työstää ja kehittää. Nimenomaan, eli muutamalla kehittämistoimenpiteellä niin kuin koko ajan enemmän hyödynnettävissä olevaa tietoa. Nyt tehdään, loistavaa, kiitos Annelle, ja jaksaks, tai minäpä heitän. Joo, kiitos. Siis Anneli Tolppaniitamo edelleen kotouttamisen osaamiskeskuksesta. Vähän jatkaa tähän edelliseen kysymykseen ja vastaukseen, että tämä seurantatieto, siis kotouttamisen seurantatieto, terveyden ja hyvinvoinnin, mutta kaikki muu, siis myöskin asuminen, työllisyys, koulutus ja niin edelleen, niin kuin tulee olemaan hirveän tärkeää, ja meillä niin kuin toiveena me TEMissä tätä kehitetään ja yhteistyössä muun muassa THL kanssa. Et tulee olemaan niin kuin tosi tärkeä, ja toiveena on ja tavoitteena koko tällä seurantajärjestelmällä on se, että tulevaisuudessa maakunnat ja kunnat niin kuin seuraa sitä tätä indikaattoria niin kuin oman alueensa, miten se omalla alueella toteutuu, ja myöskin niin kuin ottaa se huomioon kaikessa suunnittelussa, strategisessa suunnittelussa ja taloudellisessa resurssoinnissa ja sellaisessa, että nähdään, että missä se alue tai kunta, maakunta pärjää hyvin, mutta missä on myöskin puutteita, ja sitten niin kuin kohdennettaisiin toimintaa, resursseja sinne, missä nämä indikaattorit näyttää huonolta, että tämä on niin kuin työkalu tavallaan tämmöistä niin kuin kotoutumispolitiikkaa, valtakunnallista, mutta maakunnallista ja kunnallista politiikan suuntaamista ja kohdentamista varten. Hyvä. Paljon kiitoksia. Yksi nopea kommentti vielä. Ole hyvä. Joo,
Kiitos. Korkeatasoista on monikulttuurisuus, on hyvä, kotoutuminen on hyvä. Yksi kuuluisa maahanmuuttaja Abraham eli 175-vuotiaaksi. Hyvä kuulla, että Suomessakin maahanmuuttajat elää pitkään ja hyvin. Mutta surullinen mieli tulee kyllä tästä, kun Suomi on leikattu pois tässä monikulttuurisuus maailman kartasta. Ikävä juttu. Voiko sen jossain vaiheessa korjata? Kiitos. Otamme tästä tämän. Paljon kiitoksia. Me ruvetaan pikkuhiljaa päättelemään tätä aamupäivän osuutta, eli eikö ne, että aamupäivän osuus keskittyy terveys-hyvinvointinäkökulmiin kotoutumisessa ja iltapäivän osuus keskittyy työ- ja koulutusnäkökulmiin kotoutumisessa. Lounastauko alkaa siis nyt ja päättyy 15 yli 1. Hyvää ruokahalua kaikille!